Huomenta vaan kaikille. Täällä Heke Sippus matkalla Hertsikkaan. Tässä on nyt tällä hetkellä tässä Huopalahden tiellä. Pistin nyt tässä striimin käyntiin. Joo, huomenta kaikki. Markku Larha. Joo. Joo, tässä on matka sinne, niin mä laitoin nyt striimin päälle, kun ihmiset näyttää huomenta tarjaa. Ihmiset näyttää olevan kiinnostuneita näistä stadimatkoista. Niin ajetaan nyt täällä vähän täällä. Stadissa ollaan nyt Munkkiniemessä. Munkkiniemessä varmaan moni tietääkin tämän mestan. Joo va. Huomenta Kase, Matti, Tarja, Paju, huomenta. Joo. Kase, Matti, huomenta. Mike Rasmusson, huomenta. Joo, täällä ollaan vaan matkalla tonne Herttoniemen teollisuusalueelle ja autohuoltoon. Tässä ajetaan läpi tätä vähän tätä sumuista stadia. Täällä on hiukan sumua ja sateista. Tulossa tuolta Espoosta, joo. Tai tosi kliffoja näistä reduista tai matkoista täällä nyt melkein missä vaan, kun aina voi saada matkaan mukaan seuraajia.
katutöitä todella paljon joka puolella. Vaan Tapio, huomenta. Huomenta aina sinivalkoinen. Tässä on nämä stadin uusimmat sporakiskot. Huomenta Marja-Liisa Kumpu, moi! Kun tuutte messiin Snadille, Stadiredulle. Oho, onpas tässäkin isot katutyöt. Todella isot. Taitaa näkyä sinne aika hyvin Nordensöldin kadulla tässä jäähallin kohdalla. Tuossa on tommonen oikein komea moderni silta tuossa meidän yläpuolella tässä Auroran sairaalan kohdalla.
ehkä siinä on uusiakin seuraajia, niin mä oon matkalla tonne Hertsikkaan Veholle autohuoltoon. Olen menossa nyt tästä Savon kadulle ja Teollisuuskadulle ja Kuliksen kautta siitä. Tämä on Savon katua tämä. Tässä on myös toi, tällä kadulla on toi vanha eläintarhan kansakoulu ja sehän on muuttunut nykyisin nimeltään Pasilan ala-aste. Moni varmaan tunteekin näitä kartsojen nimiä. Mä niitä joskus täällä luettelen ja kerron sen takia, että kaikki ei kuitenkaan niitä välttämättä tiedä. Tää on Teollisuuskatu tämä. Tämä on Vallilaa ja tuossa oikealla puolella on ollut kymmeniä vuosia sitten niin Pasilan konepaja. Siellä rakennettiin ja korjattiin junia, vetureita ja kaikkia. Se oli iso laitos. Siihen rakennetaan suurimmaksi osaksi niin noita asuntoja. Osa jätetään niin kuin museoksi.
Joo, sinne tulee koteja monille. Mä oon asunut siinä lähellä, aivan lähellä ja kohdalla Aleksis Kivien kadulla ja Sturen kadun kulmassa. Tuolla on toi vähän korkeampi rakennus tuossa edessä, niin se on tuolla, niin se on aika lailla osittain sumun peitossa. Tällainen tunneli. Mä en ihan tämän merkitystä vielä tiedä. Rakennetaankohan tämän päälle jotain raskaampaa vielä joskus. Kliffatie 60-luvun lopulla, kun mä ajoin täällä näin, mä ajoin Vespalla ja sit mä ajoin myös autolla, niin suunnilleen tästä eteenpäin niin sai ajaa niin kovaa kuin ite vaan sielu sieti. Eli oli rajoittamattomia nopeuksia silloin tämmöisillä moottoriteitä muistuttavilla teillä. Et tässä ei ajaa tosi lujaa. Rajoittamatonta nopeutta tässä kohtaa ja tonne Itäkeskukseen asti. Aikamoista fookaa, kun tässä mentiin. Nyt tässä on 70 ja 80 kilometriä nämä nopeudet, ne säännölliset. Täälläkin on melkoisia tietöitä ja todella suuria muutoksia. Ei ole tullut tätä kautta ajettua vähän aikaa. Tää on ihan uutta mulle nyt. Tällaista remonttia täällä tiessä ja rakennuksissa. Joo, mahtavat remontit täällä.
Olipa hyvä, että tulin tätä kautta. Näin vähän tätä. Tää saattaa näkyä jonkun verran sinne striimiin. Aika kylmä on, kun auton mittarissa on 4 astetta vaan. Joo, täällä Itäväylällä on tosiaan paljon remonttia. Pääsenköhän mä tosta Siilitien liittymästä sisään. Saa nähdä. Joo, pääseehän täältä. Tässä aletaan olla perillä. Mulla ei ole ollutkaan tänne hertsikan veholle ikinä asiaa, kun ennen kuin nyt vasta, kun Olarin veho lopetti Sitikan huollon ja se siirtyi tänne. Tänne siirtyi Sitikan kaikki huoltaminen. No niin, mä lopetankin tän striimin nyt tähän ja kiitos vaan taas mukanaolosta ja tuesta ja kaikesta. Kliffaa, kun olitte mukana. Hegesippus lopettaa tältä erää. Moi!